Tervetuloa mukaan Sales and Marketing Talk Showhun. Tänään mulla on vieraana Mikko Nurminen ja meillä on aiheena yrittäjyyskasvatus. Kun tätä termiä niin kuin avaa yhtä ja miettii, mitä yrittäjyyskasvatus tarkoittaa, niin se on aika looginen, mutta mun täytyy myöntää, että ensimmäisen kerran kun mä kuulin termin yrittäjyyskasvatus, piti hetki miettiä, että hetkonen, mitäs tämä tarkoittaa, joten mahtava päästä juttelemaan tästä aiheesta ja ei muuta kuin tervetuloa paljon mukaan, Mikko. Kiitoksia. Tosi mukava päästä mukaan tähän talk showhun. Ja mä luulen, että monella itse saattaa olla myös sama kuin mulla, että sun nimi itse ei ollut niin kuin tuttu mulle aiemmin, niin kun alettiin juttelemaan, mutta sitten kun katsoi sun historiaa ja niin kuin firmoja siellä taustalla, mitä oot ollut perustamassa, missä oot ollut mukana, niin mulla ainakin itsellä pakuovelle.com ja kotisivukone oli semmoinen, mistä niin kuin tunnin. Se tuli oikein hauskoja muistoja nuoruudesta mieleen. Silloin kotisivukone oli, se oli kova juttu ja näkyi kaikkialla. Kyllä, kyllä, just näin. Joo, ne on kyllä niin semmoisia ehkä, mistä helposti tunnistaa. Että toki sitten monessa muussakin ollut kyllä mukana tässä niin kuin matkan varrella. Kyllä. Ja yksi juttu, minkä mä huomasin kanssa, sä oot intohimoinen pizzan ystävä, ja täytyy siihen liittyen kysyä kysymys, koska mä oon kokki aikaisemmalta koulutukselta, mä oon ollut Tampereen parhaassa pizzeriassa, pizzeria Napolis töissä pari vuotta, okay, ja niin intohimoinen pizzatyyppi itse, niin mikä on Mikko sun lempparipizza? Siis paljon on hyviä, ja meiltähän tuli itse asiassa just, meillä on tämän pizzanpaistajat ry:kin perustettu, ja niin me julkaistaan 4.11. pizzanpaistajat kirja, joka itse asiassa kyllä näytti jo eilen olevan jo tuo suomalaisessa kirjakaupassa myynnissä, ja siellä on joku 50-60 erilaista reseptiä, tosi monenlaisia, mutta kyllä mä itse aika silleen niin kuin peruslinjalla meen, että parman kinkkua ja tämän tyyppistä niin kuin tykkään. Mä tein tuossa yksi kerta, niin takapihalla paistelen usein pizzoja, niin tein butter chicken pizzan, ja se oli ihan loistava. Et se on niin kuin ehkä tämmöinen, niin en mä tiedä, onko se nyt semmoinen, mitä nyt joka kerta haluaisi tehdä, mutta vähän tuonne erikoisempi ja tosi hyvä. Ai vitsi, kuulostaa hyvältä. Mä söin tänään jos parman kinkku pizzaa, koska meillä on täällä Maurituksella kodinhoitaja, kenen mies on italialainen, ja hän tekee vielä italialaisia ruokia. Tänään oli ekaa kertaa pizzaa, niin sattui hyvin just tähän samaan päivään kuin tämä keskustelu. No, hyvä. Joo. Mäkin ajattelin tuossa laittaa itse asiassa varmaan huomenna taikinan tulemaan. Mä teen aina pari päivää aikaisemmin taikina ennen kuin sitten viikonloppuna sitten pääsee paistelemaan, niin siinä tulee hyvät taikinat sitten paistamista varten. Ai että, kuulostaa hyvältä. Me voitaisiin vetää varmaan koko jakso pizzan paistamisesta ja pizzoista, mutta mä luulen, että jengi haluaa ennen kaikkea kuulla yrittäjyydestä, yrittäjyyden kasvattamisesta. Hypätään itse aiheeseen. Ihan alkuun, hei, olisi tosi kiva kuulla, että milloin sä oot itse niin ensimmäisen kerran innostunut yrittäjyydestä? Mistä se kipinä on niin aikoinaan lähtenyt? Joo, se on kyllä hyvä kysymys. Ja mä siis tuun yrittäjäperheestä, että molemmat vanhemmat on ollut yrittäjiä tai on edelleenkin. Ja kyllä mä oikeastaan silleen koen, että mä oon ollut aina yrittäjä. Mä en ole koskaan tehnyt semmoista niin kuin päätöstä, että nyt mä hyppään yrittäjäksi. Että mä niin kuin muistan jo kyllä ihan niin kuin alle 10-vuotiaana, niin myin oman huoneen ikkunasta ohikulkijoille karkkia. Me käytiin faijan kanssa ostaa tukusta karkkia, ja sitten vähän oli hävikkiäkin sitten ehkä siinä aina, kun pisti vähän omankin suuhun, mutta siitä kun käveli ohikulkijoita, niin sitten Mikon kioskista sai sitten ostaa karkkia, ja kerrankin joku asiakas osti 100 karkkia, 10 markalla karkkeja, piti laskea 100 karkkia pussiin, niin siinä oli jo aika vaikea tehtävä sen ikäiselle nuorelle miehelle, mutta et siellä semmoisia muistoja on, ja mulla oli semmoisia niin yrittäjyysleikkejä, oli siis silloin niin kuin 10 tai niin kuin ala-asteella erilaisia, mutta kyllähän se sieltä on niin kuin yrittäjäperheestä nähnyt sitä meininkiä, niin siellä se on tullut, ja niin kuin tosiaan sanoin, että vaikka on sitten kyllä ollut silloin ihan uran alussa niin ollut vähän niin kuin palkkatöissäkin, mutta kyllä mä aina olen ollut se yrittäjä, että semmoista niin kuin yrittäjäksi lähtemisen päätöstä ei ole kyllä varsinaisesti koskaan ehkä edes tehnyt. Joo. Mielenkiintoinen kuulla, ja mä oon niin kuullut tarinoita tosi monelta niin kuin yrittäjiltä, että on ihan sieltä niin kuin lapsuudesta asti jotain sellaista tehnyt.
Ja yksi, niin kuin mikä mulle itsellä toimii tosi hyvin niin kuin omaan oppimiseen, mitä mä suosittelen aina porukalla, on se, että jos haluat tehdä jotain, niin eti ihminen, kuka on tehnyt se, ja kysy, että miten se on onnistunut siinä. Ja sitä kautta paitsi, että sä voit niin kuin saada niitä juttuja, mitkä toimii, mutta sitten samaan aikaan sä voit saada niitä juttuja, mitkä ei toimi. Ja mä luulen, että se on, niin kuin yhdistää kaikki yrittäjiä, on se, että hyväksytään se, että turpaan tulee, ja opitaan niistä jutuista, että mun mielestä hauska, kun joskus ihmiset sanoo, että no en mä viitin lähteä yrittämään, mä pelottaa, että mä epäonnistun. Mä aina sanon, että no ihan varmasti epäonnistut. Sehän on niin kuin tietyllä tapaa se niin kuin paras tapa oppia, tehdä mokia ja muita, mutta mitä niin kuin sulta olisi kiva kuulla joku hyvä mehukas tarina, että mikä on mennyt ihan perseelle omalla yrittäjäuralla ja mitä siitä on opittu? No toi on kyllä niin kuin hyvä kysymys, ja tietysti niin kuin semmoisia pienempiä mokia tapahtuu niin kuin joka päivä ja joka viikko, ja niin kuin just äsken tuossa kuvasit, ja itse ollut aina vähän semmoinen, että en ole niitä hirveästi pelännyt, että olen jutellut monien tämmöisten niin kuin tuttujen kanssa, jotka pohtii kovasti sitä yrittäjyyttä ja just miettii tota samaa vähän ja ei saa ehkä hommaa liikkeelle, kun pelkää niitä virheitä. Et itse en ole niitä hirveästi pelännyt, mutta en mä tiedä, ehkä mulla ei nyt mitään semmoista niin kuin hirveän mehevää semmoista niin kuin suurta mokaa ole niin kuin mielessä, mutta kyllä ne ehkä sitten kuitenkin niin kuin liittyy tavalla tai toisella jollakin tavalla niin kuin ihmisiin, että on sitten, vaikka mulla on ollut onni tehdä duunia ihan mahtavien tyyppien kanssa, että mä niin kuin mietin taaksepäin yrittäjäuraa ja niin kuin monia eri yrityksiä, missä mä oon ollut mukana, niin kyllä ne on niin kuin se menestyksen avainhomma ollut se, että on ollut hyvä tiimi siinä ja ollut se niin kuin yrittäjäkollega, johon on voinut luottaa. Mutta menemättä nyt ehkä ihan yksityiskohtiin, niin on siis ollut muutamia tilanteita, missä ehkä sitten niin kuin ei ole voinut luottaa, tai on ehkä luottanut, mutta sitten se luottamus on niin kuin menetetty jossain kohtaa, että sellaisiakin kyllä on, ja kyllä niissä on niin kuin sit saattanut tulla niin turpaa, ja niistä on tietysti oppinut, mutta voi olla, että joskus ne on ehkä ollut sellaisia myöskin sitten, missä niin kuin se turpaan saamisen taso on ollut ehkä niin kuin vähän isompi kuin sitten jossain vähän pienemmissä mokissa, mutta kyllä se varmaan tuommoisiin niin kuin ihmisiin liittyy, ehkä sitten semmoinen niin kuin aihe, mikä noihin mokiin myöskin varmaan liittyy, niin on ehkä sellainen, että mitä ollaan yritetty kyllä parantaa ja oppia siitä aika paljonkin ja varmaan opittukin, mutta aika tyypillistä on semmoinen, että jos meillä on vaikka joku startup, missä on vaikka 3 hengen founderiporukka tai joku 5 hengen tämmöinen managementtiimi ja me saatetaan jauhaa jostain uudesta bisnesalueesta tai jostain tämmöistä niin kuin päivätolkulla ja viikkotolkulla ja mietitään, että onko se järkevää tai muuta, ja sitten kun me ollaan niin kuin 3 viikkoa mietitty sitä ja pystytty niin kuin sulattelemaan sitä asiaa. Ja sitten kun me ruvetaan kertoa sitä niin kuin muille tiimiläisille, me vähän niin kuin ajatellaan silleen, että no, kun tämä on meille ihan selvä homma, niin onhan se näille tiimiläisillekin ihan selvä. Miten ne yllätty noin hirveän kovasti tästä hommasta? Miten siellä tuli tänne vastareaktio, kun ei tavallaan niin kuin aina ole välttämättä ottanut huomioon sitä, että se on meille tuttu sen takia, koska me ollaan siitä nyt 3 viikkoa tässä jauhittu ja pyöritelty se niin kuin ympäri, ja se on ehkä niin kuin kehittynyt jostain ajatuksesta johonkin, ja siinä on niin kuin välissä on niin kuin monta kuppia juotu kahvia ja muuta, kun se on siihen mennyt. Ja sitten tavallaan se vastareaktio ehkä sieltä. Niin tämmöisiä mä muistan niin kuin uralta muutamia tapauksia, missä niin on käynyt silleen, että sitten siitä on voinut tulla haastetta. Tämä on varmaan aika moni yrittäjä pystyy samaistumaan kyllä tuohon ongelmaan, mutta mutta tämmöinen kuin hyvä kommunikointi, niin se on tietysti tosi tärkeää, ja siinä kyllä varmasti tehdään niin kuin joka päivä kyllä mokia, että se on kyllä semmoinen niin kuin aika mokaherkka alue toi kommunikointi, että se ei voi olla kyllä koskaan täydellistä. Mutta voi, en mä tiedä, ehkä mun pahimmat mokat on vasta sitten niin kuin tulossa tulevaisuudessa, että en tiedä. Toi on mielenkiintoinen, että nostat kommunikaatioon, koska jos mä katson itse vaikka niin kuin tätä omaa vuotta ja asia, missä on niin kuin halunnut kehittyä eniten ja mistä on myös saanut niin kuin, no, kehitettävää palautetta eniten, niin se on ollut kommunikaatioon liittyvät asiat. Ja ai vitsi, se on, niin kuin, se on niin kuin iso aihe, ja varsinkin tietysti, niin kun organisaatio alkaa kasvaa, niin sen niin kuin merkitys korostuu. Ja nyt jos katsoo vaikka viimeistä niin kuin 1,5 vuotta ollaan mennyt vielä niin kuin etäkulttuuriin, mikä ei varmaan se niin kuin helpota sen kommunikaation viemis läpi organisaation, niin on kyllä niin kuin todella tärkeä aihe. Joo, se on, ja justiin kanssa meillä on toi Host2Way-startuppi, mikä on ehkä se mun tämmöinen niin kuin
pääduunihomma, niin se on ollut niin kuin alusta astikin silleen, että meidän niin kuin yksi foundereista ja toimari asuu Torontossa, että siinä on jo niin kuin valmiiksi oli jo vähän tämmöinen niin kuin etähomma, ja nyt meitä on 60 henkeä, me ollaan niin kuin Espanjassa ja Kanadassa ja Venäjällä ja Australiassa ja Sri Lankassa ja Suomessa ja missä päin vaan, niin tavallaan se kommunikoinnin niin kuin merkitys kasvaa tosi hurjasti, ja tavallaan niin kuin jos miettii koronaa, niin se ei vienyt meitä etähommia, vaan me oltiin jo niin kuin tämmöinen hyvin niin kuin remote mallinen firma jo muutenkin, mutta siellä myöskin, että tämä meidän niin kuin toimari, joka on asuu siellä Kanadassa, niin hän on niin kuin siis suomalainen ja hyvin tämmöinen suoraviivainen suomalainen, niin kuin me nyt yleensä ollaan, niin siinäkin monesti kyllä just kyllä niin kuin monessa kulttuurissa semmoista suoruutta niin ei ihan niin kuin ymmärretä, että vaikka se tahtotila on ollut hyvä, niin sitten kun puhutaan jotenkin suoraan, niin se kuulostaa tosi tylyltä tai muuta, ja alku oli kyllä oli vähän siinä opettelemista, että löytää semmoisen tavan kommunikoida sitten niin kuin vaikka britille tai jollekin muun maalaiselle, jossa sitten ehkä kaivataan vähän niitä semmoisia hienovaraisempia kommunikointimuotoja joskus, mutta et kommunikointi on kyllä, se on tosi vaikea homma. Kyllä. Miten jos miettii, mainitsit on niin kuin Hostawayn ja sittenhän sulla on myös niin kuin on kotisivukone ja sitten on AdSearch, vaikka mikä on niin kuin SaaS-firmoja kaikki, eli tietää siellä niin kuin softa taustalla ja toki pakuovelle.comillakin tietää softa taustalla, että niin kuin infra pyörii fiksusti, ja varsinkin Suomi on niin kuin tosi insinöörikansaa ja tuotekansaa, ja vitsi, me rakastutaan siihen meidän niin kuin omaan tuotteeseen. Sitten välillä unohdetaan se, että hetkonen, ei kannattaisi rakastua välttämättä tuotteeseen, vaan rakastutaan mieluummin asiakkaan ongelmaan, ja niin kuin meillä täytyy olla kysyntää, meidän täytyy pystyä myymään, meidän täytyy pystyä markkinoimaan sitä tuotetta. Niin miten noissa sun keisseissä, niin onko lähdetty niin kuin tuote edellä vai ikään kuin rakastuttu ongelmaan, eka myyty ja sitten jatkuvaa vasta sen jälkeen ratkaistu ongelma tuotteella? Ehkä vähän vaihtelevasti, kun tuossa nyt luettelit aika monta eri firmaa, niin se on vähän erilaisia taustoja. Tietysti jos miettii kotisivukonetta, niin se perustettiin jo silloin 15 vuotta sitten tai 16 vuotta sitten, ja on siitä jo nyt 8 vuotta aikaa, kun se on jo myytykin, että tavallaan se on jo, maailma oli aika erilainen siihen aikaan. Mutta kyllä mä silleen koen, koska toi tämmöinen, että suomalaiset on insinöörimäisiä ja vähän niin kuin product-orientoituneita ja muuta, niin se on ollut vähän semmoinen, niin kuin siitä on puhuttu aina niin paljon, niin kyllä mä ehkä koen, että mä oon ainakin pyrkinyt huomioimaan sitä aika paljon, että mä oon niin kuin tavallaan tiedostanut sen, niin mä oon yrittänyt just silleen, että hei, ei olla niin kuin liian tämmöinen tuotekeskeinen tai tämmöinen, vaan mietitään enemmänkin just sitä, niin kuin, sitä ratkaisua asiakkaalle ja myyntiä markkinoinnin kautta ja näin. Ja täytyy sanoa, että varsinkin vaikka tuossa Hostawayssa, niin siellä kyllä meillä on selkeästi enemmän semmoinen niin kuin myynnillinen ja tämmöinen markkinoinnillinen ote siinä hommassa, että se on kyllä semmoinen, mitä ollaan niin kuin haluttu siihen kiinnittää huomiota. Että kyllä mun mielestä me ollaan tuossa aika hyvin onnistuttu siinä, että ei olla niin kuin lähdetty liian teknisesti ajattelemaan sitä hommaa, vaan miettiä sitä asiakkaan niin kuin tarvetta ja asiakkaan ongelmaa ja ratkaistaan sitä. Ja oikeastaan jos miettii vaikka kotisivukonetta, niin oikeastaan ehkä se on siinä mielessä, nyt kun mietin oikein malliesimerkki, ehkä siinä mielessä meidän kohderyhmähän oli niin kuin hyvin tämmöiset niin kuin epätekniset ihmiset, jotka ei halunnut kuulla mistään HTML-koodeista tai muista. Ne ajattelivat, että ne on niin kuin nörttien hommia, että eihän minä edes osaa tehdä mitään kotisivuja. Sitten kun ne otti sen kotisivukoneen ilmaisen kokeilujakson käyttöön, ne huomasikin, että hei vitsi, mähän osaankin siirrellä näitä laatikoita täällä, ja hei, mähän saankin päivitettyä tänne tekstit ja muuta. Niin tavallaan se ratkaisi sen asiakkaan ongelman, ja me pyrittiin, että se meidän niin kuin brändi ja se meidän viesti oli koko ajan semmoinen niin kuin hyvin epätekninen ja semmoinen, niin kuin, että se ja nimikin jo pelkästään kertoo sen, että kotisivukone, kone, joka tekee kotisivuja. Että tavallaan, että se on niin kuin mahdollisimman helposti ymmärrettävissä ja näin. Niin, kyllä mä uskon, että siinä on niin kuin aika hyvin kyllä onnistuttu kaikissa näissä projekteissa. Kyllä, ja täytyy sanoa, että kyllä, niin kuin, jos miettii kotisivukonetta, niin mähän en ole niin kuin mitenkään ollut kohderyhmää silloin, kun te olette pyörin. Mä oon ollut, jos mietin, te olette aloittanut, miten se oli 2003, kun te olette aloittanut sitä suurin? 2005, 2006 me lanseerattiin niin kuin 2006. Joo. Mä oon itse ollut niin kuin 14-15 silloin, ja silti se on niin kuin, ai vitsi, se on syvällä jossain tuolla aivoissa teidän mainokset vieläkin. Joo, kyllä me silloin telkkarissa pyörittiin aika paljon, ja kyllä sitä niin kuin aika usein tuli vastaan joku henkilö, joka rupesi laulamaan meidän
tai hyräilemään meidän sitä tunnusbiisiä telkkarimainoksesta, että kyllä silloin aina tuntiin, että oli tehnyt jotain oikein. Kyllä, kyllä. Miten sitten, jos miettii tuon mokapuolen lisäksi, niin siellä on toki toisessa vaakakupissa ne onnistumiset, ja niitä niin kuin varmasti tarvii monistakin syistä, ensinnäkin toki, että bisneksissä tulee hyviä ja kannattavia, että voi saada tuota voita leivän päälle, mutta saman aikaan on pikku onnistumisia, tulee hyvää fiilis, mutta mikä on niin kuin semmoinen, missä olet niin kuin erityisen ylpeä sun omalla yrittäjyysuralla? No ehkä jos miettii, niin muutamia juttuja tulee mieleen, että mä vielä korostaisin sitä, mitä tuossa aikaisemminkin sanoin tästä tiimistä. Et mun mielestä se on semmoinen, niin kun mä oon nähnyt myöskin niin monta semmoista keissiä, missä tiimi ei ole ollut hyvä tai siellä on tullut riitoja tai se on niin kun tavallaan ollut esteenä sille bisneksen kehittämiselle. Että kyllä tavallaan niin kun, se on niin kliseistä aina sanoa se, että yritä etsiä ympärillesi parempia tekijöitä kuin itse olet, mutta se on kyllä niin kuin tosi totta, että niin kuin ehkä mulla on ollut sille onnistuminen siinä, että on pystynyt löytämään hyviä yrittäjäkollegoita ja sitä niin kuin lähintä managementtiporukkaa siihen, jotka on silleen niin kuin ajattelee riittävän samalla tavalla, mutta on kuitenkin tietysti erilaiset ne osaamisalueet ja ehkä myös mietin omia vahvuuksia, niin mä en koe silleen, että mä olisin missään yksittäisessä asiassa kauhean vahva, vaan ehkä vähän semmoinen niin kuin yleispeluri ja semmoinen niin kuin pelinrakentaja siinä keskellä, ja sitten kun on ollut niitä huipputiimiläisiä siinä ympärillä, just Kotisivukone ja AdChurchissa, niin Antti Ala-Ilkka, ihan niin kuin huikea kaveri, tai sitten Hostuveissa Mark Räder ja Saber Kordestantsi, niin, niin kuin tällaisia henkilöitä kun on löytänyt siihen, niin silloin on niin kuin helppo onnistua, ja sitä voi jo pitää tietynlaisena niin kuin onnistumisena. Mutta sitten ehkä sellainen, että vaikka nyt on ollut monessa niin kuin firmassa mukana, niin ehkä kuitenkin sellainen, mistä mä olen niin kuin eniten ylpeä, niin on se pikkuyrittäjät, mistä tässä varmaan myöhemmin vielä puhutaankin, ja kun tässä aiheena niin kuin yrittäjyyskasvatus, niin kyllä mä niin kuin luulen, että se, mitä pikkuyrittäjien, miten se niin kuin syntyi, miten se lähti liikkeelle, miten sitä on viety eteenpäin, millainen niin kuin palaute sieltä on tullut, ja kun näkee siellä ihan niin kuin ruohonjuuritasolla, kun näitä 5-6-luokkalaiset lapset keksii oman liikeideansa ja vie sitä hommaa eteenpäin, että niillä on vaalein sinne se pikkuyrittäjät teepaidat päällä, kun ne myy sitten niitä intohimoisesti niitä omia tuotteita tai palveluita kauppakeskuksissa, niin sen näkeminen, niin kyllä mä sanoin, että se on niin kuin, siitä tulee kyllä aina paras fiilis ja semmoinen, niin kuin, että tämä on niin kuin, jos jotain haluaa, että itsestä vähän niin kuin jää mieleen tai muistona sitten joskus, niin ehkä se voisi olla vaikka pikkuyrittäjät juttu. Mutta sitten tietysti, jos miettii onnistumisia, niin ehkä sitä ei voi sivuuttaa, että totta kai se, että kun niin kuin toi kotisivukone saatiin myytyä Fonectalle ja oltiin pysty rakentamaan semmoinen hyvin kasvava ja kannattava bisnes ja vähän vajaan 30 hengen porukka siinä ja pystyttiin niin kuin kannattavasti kasvaa ja oltaisiin voitu kasvaa kyllä niin kuin tosi huimasti ja kannattavasti niin kuin siinä ihan ominkin voimiin kyllä, mutta sitten kun päätettiin sinne Fonectalle myydä, niin totta kai se hetki oli semmoinen niin kuin yksi mieleenpainuva, ja toivottavasti niitä tulee tästä tietysti lisääkin vielä vastaavanlaisia tämmöisiä konkreettisia onnistumisen kokemuksia. Kyllä, ja toi niin kuin pikkuyrittäjät on niin kuin tosi makea, niin kuin teette tärkeää työtä sen eteen, ja jutellaan ihan kohta siitä lisää. Mulla tuli yksi jatkokysymys tuohon, mitä kerroit, minkä haluan kuulla vastauksen, koska mä luulen, että monet pohtii sitä. Eli nyt jos tuo kuuntelee joku, kuka ajattelee, että vitsi, mä haluaisin niin kuin lähteä yrittäjäksi, mutta miettii just sitä, että, niin kuin, että yksin ei haluaisi lähteä, että tarvii niin kuin siihen kumppanin, niin olisi kiva kuulla, että vähän avasitkin tuosta, että olisi hyvä, että olisi vähän erilaista osaamista, mutta kuitenkin ehkä niin kuin sitä samaa visioa. Mutta mistä sä niinku ihan konkreettisesti lähtisit etsimään? Jos sä et niinku tunne tällä hetkellä, voiko sä lähteä tuntemattoman kanssa? Mistä sä voit löytää semmoisen ihmisen, kuka voisi lähteä sulle founderiksi yhdessä sun kanssa perustaa firmaa? Joo, no toi on kyllä haastava kysymys silleen, että jos niin kun ei ole siinä omassa lähipiirissä semmoista henkilöä, jonka kanssa voisi lähteä, niin sitten tietysti niin kun keksimällä keksien joku random tyyppi kadulta, niin ei se välttämättä ole niin kun hyvä idea, mutta ehkä miten mulla se on käynyt, että okei, niin kuin Antti, niin me oltiin yläastekavereita, että tavallaan niin kuin meillä oli semmoinen tausta siinä, mutta niin kuin
Yleensähän niin kuin hyvä bisnesidea lähtee jostain omasta ongelmasta tai jostain omasta mielenkiinnon kohteesta, harrastuksesta tai muuta sen tyyppistä, jolloin sitten sulla on ehkä siinä ympärillä niitä muita, jotka harrastaa tai ehkä niilläkin on se sama ongelma. Esimerkiksi vaikka Hostaway, joka on siis tämmöinen lyhytaikaisvuokrausmarkkinaan liittyvä SaaS-palvelu, niin se lähti siitä liikkeelle, että omalta osaltani lähti siitä liikkeelle, että mulla niin kun mä tein Airbnb-vuokrausta, se oli tosi hauska harrastus, mulla oli kaksi kämppää tuossa Helsingin keskustassa, mitä mä laitoin Airbnbihin, ja oli tosi makeeta, kun sitten tuli Tanskasta vieraita ja Saksasta ja Jenkeistä, ja mä hoidin siellä niin kun heidät toivottin tervetulleeksi, ja näin, ja se oli hauskaa harrastamista, ja sitten mä huomasin ongelman, että mä otin myöskin Booking.comin siihen käyttöön. Mulla alkoi tulla niinku varauksia molemmista palveluista. Mun piti sulkea jompikumpi. Tai aina, että jos tuli Booking.comista varaus, mun piti sulkea Airbnbä toisinpäin, jotta ei tule tuplabuukkauksia. Mä etin siihen niinku ongelman ratkaisua. Ja kun mä etin sitä, niin mä törmäsin Markukseen ja Saaberiin, jotka oli myöskin miettinyt sitä samaa ongelmaa. Että tavallaan jotenkin niinku se, että kun näkee niitä ongelmia tai mahdollisuuksia ympärillä, ja sitten ehkä jotenkin niin kuin oot niissä piireissä. Mä olin vähän siinä niin kuin Airbnb-kuplassa tai piireissä. Ja siellä oli niitä ihmisiä, jotka teki sitä samaa hosting-hommaa tai jotain siihen liittyviä asioita. Niin tavallaan niiden kanssa oli helppo lyödä päätä yhteen ja niin kuin lähteä kehittämään sitä juttua eteenpäin. Tai sitten vaikka toi pizzanpaistajat-homma, joka nyt on niin kuin vielä harrastusta, mutta täytyy palata sulle tuossa ehkä sanotaan puolen vuoden kuluttua tai jotain. Meillä on siinä mielenkiintoisia juttuja senkin osalta, niin tavallaan kun sekin lähti vaan siitä, että meitä yhdisti se kiinnostus siihen pizzan paistamiseen. Mutta sitten kun siinä on tämmöisiä niin kuin kavereita, joilla lähtee vähän niin kuin helposti homma lapasesta, vähän liikaakin, niin tavallaan sitten sulla on siinä ne porukat ympärillä. Että ehkä semmoista niin kuin oikotietä onneen siinä ei välttämättä silleen ole, koska et sä voi lähteä niin kuin välttämättä ihan randomisti vaan jonkun. Että kyllä sun täytyy niin kuin että se ehkä lähtee kuitenkin semmoisesta, että kun sä oot aktiivinen, teet paljon, on sitten niin kuin harrastusta, bisnestä, mitä ikinä, niin sitten sulle vaan niin kuin tulee niitä kontakteja ja mahdollisuuksia ja niitä ikkunoita tai ovia, joita avata. Että onkin ehkä yksi semmoinen niin kuin vinkki myöskin sinne niin kuin nuorille tai yrittäjyyttä pohtiville, että kun on niin kuin aktiivinen ja tekee paljon, niin myöskin niin kuin se onni käy helpommin. Et nyt voi helppo sanoa jälkeenpäin, kun katsoo vaikka jotain kotisivukonetta tai muuta, että no joo, olipas hyvä ajoitus, tai no joo, mutta kun sulla oli tuo Antti tuossa myöskin mukana. Mutta tavallaan niin kuin, kun on aktiivinen, kyllähän me ollaan tehty paljon kaikkea muutakin. On meillä niin kuin ollut sit firma, jotka ei ole lähtenyt vetämään, tai ei ole löytynyt sitä sopivaa henkilöä, tai on löytynyt just se niin kuin mätäomena siihen niin kuin kumppaniksi ehkä. Mutta kun on aktiivinen, tekee paljon, saa kontakteja, saa niitä ihmisiä siihen ympärille, jotka ajattelee samalla lailla, niin sieltä löytyy niitä tekijöitä. Mutta en mä tiedä, kyllä se voi olla niinkin, että lähtee tekemään sitä hommaa yksin. Eihän kyllähän siis moni tekee yksin ja varmaan nauttii siitä, vähän niin kuin ehkä bisneksestäkin riippuen, niin jos tekee jotain konsultointia tai muuta, se voi olla. Ja kun sä teet sitä hommaa hyvin, niin sitten sun ympärille rupeekin tulemaan niitä, jotka kiinnostuu sun tekemisestä tai antaa sulle jotain vinkkiä tai palautetta tai kritisoi sua tai jotain, sanoo, että hei, mä voisin tehdä tämän paljon paremmin tai muuta, niin sitten ehkä siitä löytyykin niin kuin yhteinen sävel ja muuta. Että silleen mä niin kuin kannustaisin, että se on kuitenkin pitkäjänteistä tekemistä ja niin kuin sitä rakennetaan sitä hommaa. Kyllä. Joohan toi niin kuin aktiivisuuspuoli tärkeää. Ja kyllä mä niin kuin itsekin uskon vahvasti, että kun tekee niin se olisi paljon töitä jonkun asian eteen, niin saavuttaa juttuja, mutta sitten toki samaan aikaan mä en ihannoi semmoista niin kuin liian niin kuin paljon tekemistä, mutta jopa tuon onneen liittyen, mulla on tullut viime aikoina Instagramissa tosi monta kertaa vastaan, mä en muista täysin tätä lainausta nyt oikein, mutta Elon Musk on siinä ja menee jotain, että I work 15 hours a day, 7 days a week for 20 years and they still call me lucky. Ja se on mun mielestä niin kuin tietysti hauska siinä mielessä, että kyllä mä vahvasti uskon myös siihen, että jos jotain oikeasti haluaa saavuttaa ja tekee niin kuin töitä sen eteen, niin sinne kyllä pääsee. Joo, ehdottomasti noin. Ja niin kuin tuossa mainitsit, niin kyllä mä siis samaan aikaan olen myöskin kuitenkin sitä mieltä, että niin kuin fokusointi on tärkeää ja niin kuin ei voi mennä sinne ja tänne, että toki täytyy olla niin kuin silleen järki päässä ja tehdä keskittyä tietysti tiettyihin juttuihin, mutta sen yhdenkin idean sisällä niin voi olla kuitenkin aktiivinen ja verkostoitua ja jutella ihmisten kanssa ja
ehkä just sekin, mikä on vielä tuohon firman perustamiseen, saattaa olla semmoinen niin kuin perussynti suomalaisilla, että se jää vähän sinne niin kuin pöytälaatikkoon muhimaan, että ei se ole vielä valmista, en mä vielä viitti tästä kertoa, tai en mä viitti kertoa tästä ideasta, kun sitten joku pöllii sen tai muuta. Mutta tavallaan, että sit kun lähtee rohkeista sitä heittämään ilmoille ja kyselemään ja löytämään niitä samanmielisiä ihmisiä, niin sitten yhtäkkiä niin kuin sulla onkin siinä ehkä tiimikasassa. Kyllä, kyllä. Mutta sitten hei, niin kuin tuohon pikkuyrittäjiin liittyen, te olette kasvattanut siitäkin jo niin kuin melko ison, yli 70 000 lasta Suomessa käynyt sitä lävitse. Ja musta tuntuu, että tuo niin kuin yrittäjyyskasvatus on, se on ollut pidemmän aikaa niin kuin suosittu vaikka jossain ammattikorkeakouluissa. Et mä oon vaikka Tampereella itse opiskellut ja siellä on Pro Akatemia, missä niin kuin porukkaa käytännössä heitetään yrittäjäksi ja niin kuin siinä kouluttaudutaan samalla. Mutta mistä tämä pikkuyrittäjät niin kuin idea lähti liikenteeseen ja kauan te olette pyörittänyt sitä nyt? Joo, no siinäkin on vähän tämmöinen samanlainen niin kuin lähtökohta, mitä äsken tuossa kerroin ja kuvailin siitä, että kun on aktiivinen ja tekee hommia, eli mulla on kaksi lasta, nyt Hilla meni itse asiassa nyt lukioon ja Vilho meni seiskalle, mutta vuonna 2010, kun Hilla oli sitten varmaankin, se oli 5-6-vuotias ja Vilho oli varmaan 3V, niin me tehtiin yhdessä tämmöinen niin kuin yrittäjäperheen kauppaleikki. Siis semmoinen kauppaleikki, mitä lapset tekee, niin kuin tietysti tehnyt vuosikymmenet, että mennään kadun varteen myymään mehua ja saadaan pari markkaa tai euroa taskun pohjalle, niin semmoista leikkiä, mutta me sitten tehtiin se ehkä vähän isommin, että me Hilla ja Vilho keräsi noita omenoita, omenapuusta, serkkupoika Aapelin puusta, ja survottiin niistä omenoista tämmöistä sosetta, otettiin valokuvat, tehtiin etiketit, mainokset, nettisivut, suoramarkkinointikirjeet, mitkä sitten Hilla kävi tiputtamassa sitten naapureiden postilaatikoihin, että nyt on tämmöinen Hillan omenaherkkubisnes, ja pihalla myyjäiset sitten tänä ja tänä päivänä. Ja sitten oli ne myyjäiset, kaikki pilttipurkkeihin laitetut omenasoseet meni kaupaksi ja lapset myi niitä ja niin kuin oli hyvä meininki, lapset tykkäs ja naapurit tykkäs ja kaikki sujui hyvin ja lapset laski sitten lopuksi, että paljon jäi rahaa taskuun. Ja se oli hauska leikki. Me tehtiin seuraavana vuonna vielä samanlainen Hilburger, hampurilaisfirma. Ihan samat stepit taas, että niin kuin mietittiin se liikeidea ja otettiin kuvat ja mainokset ja kaikki jutut. Ja sen jälkeen mä jäin sitten vähän miettimään, että hei, tämä on kyllä niin kuin aika makea juttu. Ja tässä on tämmöistä selkeästi vähän niin kuin struktuuria, että voisiko tätä jotenkin silleen konseptoida ja miettiä, että miten niin kuin muutkin pääsisi harjoittelemaan tätä niin kuin ohjelmaa tai tämmöistä niin kuin yrittäjyyttä. Ja alusta asti oli ajatuksena, että se ei ole mikään niin kuin bisneshomma, vaan ihan niin kuin, että saisiko tässä tehtyä tämmöisen ehkä harrastuksen tai jotain. Ja tein pikkuyrittäjät slaidit ja kävin Perheyritysten liitossa. Matti Vanhanen oli silloin toimitusjohtaja, kävi esittelemässä ja Matti oli ihan tykkäsi ideasta ja taputteli olalle, että hyvältä näyttää ja apua saat, jos tarvit. Ja mä kävin Suomen yrittäjillä kertomassa ja sielläkin kannustettiin eteenpäin ja kysyttiin, että onko mä törmännyt ikinä tämmöiseen Nuori Yrittäjyys ry:hyn ja Virpi Utriaiseen, joka tehnyt tätä niin kuin Suomessa pitkään tämmöistä yrittäjyyskasvatusta nuorille. Ja ei ollut mulle tuttu organisaatio silloin, mutta kävin tapaamassa sit Virpiä ja kerroin, että hei, mulla on niin kuin tämmöinen idis, että tässä on tämmöinen ajatus, että pikkuyrittäjät ja alakoululaisille voisi sopia ja perustetaan omat firmat ja tehdä logot ja muut. Ja Virpi innostui siitä kovasti ja sanoi, että hei, tämähän voi sopia tähän meidän hommaan. Meillä on niin kuin on alakoululle jotain, mutta on just enemmän sitten tänne ehkä yläkouluihin ja toiselle asteelle, niin kuin mainitsit tuossa, että siellä on sitten omat ohjelmansa. Me lähdettiin sitten Virpin kanssa pilotoimaan sitä, että oli 2013-2014 kahdessa espoolaisessa koulussa. Virpi veti toista ryhmää, mä vedin toista ryhmää. Ja muistan, miten jännitti siinä, kun tuli sitten niin kuin tietysti ihan ulkopuolisia vitosluokkalaisia ja kutosluokkalaisia siihen pilottiin. Mutta homma meni tosi hyvin. Se niin kuin siis toimi erittäin hyvin ihan niin kuin suoraan semmoisena, kun me oltiin sen niin kuin tehty, toki sitä on sitten niin kuin hiottu eteenpäin, mutta lapset kehitti oman liikeidean, ne mietti firmalle nimeen, teki logon, käytiin mainostoimistossa vierailulla ja sitten tehtiin mainokset, hinnoiteltiin ja sitten oli kauppeiden kauppaoppilaitoksessa oli sitten loppuhuipentuma, missä nämä sitten omilla ständeillänsä myi näitä omia tuotteita ja se toimi aivan siis loistavasti ja me oltiin niin kuin sen mieltä, että ei vitsi, että tätä täytyy lähteä kehittämään eteenpäin. Ja me sitten aluksi tehtiin sitä niin kuin iltapäiväkerhotoimintana alakoululaisille, mutta siinä oli vähän se ongelma, että lapset oli innostuneita ja lapsia saatiin paikalle, mutta niitä vetäjiä oli vähän vaikeampi löytää. Mutta sitten 2016, kun tuo opetussuunnitelma uudistui ja sinne tuli enemmän tämä yrittäjyyskasvatus,
niin kuin vaatimukseksi myöskin, niin tota, siinä kohtaa sitten niin me päätettiin, että me viedään tämä alakouluihin. Me ruvetaan tarjoamaan tätä maksutta alakouluopettajille niin, että ne niin kuin saa tämmöisen niin kuin avaimet käteen paketin, missä ne saa meitä tämmöiset niin kuin pikkurittajat oppaat lapsille, tulee opettajan opas, lapsille teepaidat ja tota, koulutetaan siihen hommaan. Ja tota, sehän lähti toimimaan sitten tosi hienosti ja sen jälkeen niin, tota, niin lukemattomissa tai yli 700 koulussa ihan ympäri Suomea on ollut näitä pikkurittajat-ohjelmia. Opettajat vetää niitä siellä koulupäivän aikana ja sehän niin kuin sulahtaa hyvin sinne koulun tota, lukujärjestykseen sille, että vaikka brändäystä ja logon tekemistä niin tehdään vaikka kuviksen tunnilla ja hinnoittelua matematiikan tunnilla ja sen tyyppisesti. Ja siinä on yleensä niin kuin tämä 9 kertaa tai 9 viikkoa tai joskus tekee sitä puoli vuottakin ja sitten on se loppuhuipentuma ja myy. Ja tota, tosiaan 70 000 lasta on nyt sen käynyt ja harjoitellut näitä tärkeitä työelämä- ja talous- ja yrittäjyystaitoja ja tota, palaute sieltä niin kuin lapsilta ja opettajilta ja vanhemmilta on ollut kyllä niin kuin ihan fantastista, että se on ollut kyllä niin kuin tosi makea nähdä. Ja tota, tietysti niin kuin, sehän on niin kuin, sillä tavalla aika semmoisen niin kuin matalan tason juttua, että me halutaan antaa semmoinen kipinä siihen juttuun. Ja semmoinen, niin kuin, että saa sen samanlaisen kipinän kuin mikä mulle tuli vaikka siinä, kun mä myin ne 10 markan karkit sille yhdelle ohikulkijalle sieltä. Niin tiedätkö, että sen jälkeen tavallaan, kun se lapsi on sitten saanut sen hyvän kokemuksen, onnistumisen kokemuksen ja sen, että on päässyt tekemään sitä omaa juttua just niin kuin tavallaan yrittäjänä. Sen jälkeen, kun tulee vaikka yläkoulussa se seuraava ohjelma, joka on vaikka vuosi yrittäjän ohjelma, mikä on vuoden ajan nuoret harjoittelee näitä taitoja, niin mä uskoisin, että ne varmaan hakeutuu siihen paljon enemmän. Ne on paljon niin kuin avoimempia niille yrittäjyysjutuille sen jälkeen, kun ne on saanut tämmöisen niin kuin hyvän kokemuksen siellä alakoulussa. Mutta se on tavallaan toi niinku pikkurittäjien syntyhistoria ja se on just mitä mä tuossa sanoin, että siitä on kyllä niinku tosi ylpeä siitä, että se tämmöistä niinku pienestä lasten pihaleikistä lähti liikkeelle ja sitten taas toisaalta, kun puhuttiin niistä onnistumisista, niin se vaikka taas, että en mä olisi pystynyt sitä yksin tekemään, vaan se, että just Virpin löysin ja siihen niinku hyvän porukan, joiden kanssa on pystynyt sitä viemään eteenpäin niin tota, nämä on kyllä niitä semmoisia niinku mahtavia onnistumisen kokemuksia myös itselle ollut. Toi on kyllä niin kuin äärimmäisen inspiroivaa ja niin kuin todella, todella tärkeää työtä. Ja mun tuli itselleni ihan semmoinen fiilis, että ai vitsi, olisipa makea olla niin kuin opettamassa tai mukana tukemassa jengiä. Niin kuin tuolla mä luulen, että muutamalla muullakin saattaa tulla toi. Niin onko se nyt semmoinen, niin kuin, mikä on täysin opettajavetoista, vai jos meillä on linjalla, tai kun meillä on linjalla, mä tiedän, siellä on yrittäjiä, siellä on myynnin ammattilaisia, siellä on markkinoinnin ammattilaisia kuulemassa, niin onko jotain tapaa, miten niin kun tuossa voi auttaa, jos toi on lähellä sydäntä oleva aihe? On ihan ehdottomasti, eli siis niin kun, tosi monissa tapauksissa niin on ollut tämmöinen yrityskummi siellä koulussa, eli se voi olla jonkun lapsen vanhempi tai muuten siellä alueella joku aktiivi, ja tulee mieleen vaikka tuolla tota Vihti-Nummela seudulla niin Mikko Mäki-Rahkola, joka on niin kun siis tehnyt siellä vuosikaudet niin kun ihan huippuduunia. Melkein kaikki lapset sillä alueella on päässyt mukaan ja Mikko on ollut niissä niin kuin opettajan tukena mukana. Tai sitten Sarita Saloheimo esimerkiksi, joka tuossa kirjassakin, mistä kohta siitäkin varmaan muutama sana, niin tota veti tuolla Tuusulassa ja sitten tuolla Vesivehmaalla oli tämmöisen yrittäjäkummina. Ja näitä on siis monia tapauksia. Et sanotaan, että ehkä on niin, että toki yleisintä on se, että se opettaja vetää sen ja me kannustetaan siihen ja koulutetaan tarpeen mukaan ja näin. Ja se on se perusjuttu ja se on täysin niin kuin ne on ihan mahtavia, mutta sitten niin kun näkee aina niitä, missä joku innostunut yrittäjä lähtee opettajan tueksi, ja mä itsekin olen vetänyt niin kun muutamissa kouluissa, just tuolla pojan koulussa pari vuotta sitten olin tota opettajan tukena vetämässä pikkuyrittäjätohjelmaa, niin kyllähän se tuo siihen niin kun tosi paljon lisää, että niin kun tulee niitä yrittäjän, monella opettajalla ei ole välttämättä ole silleen yrittäjätaustaa, ja tietystikään niin tota, se tuo sitä niin kun omaa taustaa siihen mukaan, ja tota, tuo vähän uusia näkökulmia, ja sitten nämä yritysvierailut muutenkin, että meillä kävi esimerkiksi Hoplopin perustaja, kävi meillä siellä Kivimäen koulussa kertomassa, miten niin kuin Hoplop brändättiin. Kyllä se oli tosi mielenkiintoista kuulla siitä ja tota, tämmöisiä niin kuin yritysvierailuita, ja mä oon niin kuin nähnyt sitä tosi paljon, että niin kuin tämä koulun ja kodin välinen yhteistyö on kehittynyt, ja toisaalta niin kuin myöskin koulun ja yritysten välinen yhteistyö on kehittynyt se, että kun lähdetään sinne
paikalliseen mainostoimistoon tai kuntosalille tai kaupungintalolle tai minne ikinä niin kuin vierailulle ja tutustumaan siihen hommaan, niin se tuo niin kuin tosi paljon lisää siihen hommaan. Ja isompia ja pienempiä rooleja on kyllä siellä tarjolla. Ja mä luulen, että se vielä tuolla niin kuin vähän maakunnissa on silleen niin kuin tyypillisempää. Että siellä semmoinen niin kuin yhteisöllisyys, että mitä just siellä Tuusulassa tai Vesivehmalakin, niin siellä on niin kuin periaatteessa koko se kylä mukana. Tai kirjassakin on juttu tuolta Käsivarren Lapista, Karesuvannosta, missä niin kuin 140 hengen kylä on niin kuin messissä siinä jutussa. Ne on niin kuin tosi makeita. Mutta ehdottomasti siis niin kuin, tämmöisiä niin kuin yrityskummeja tarvitaan. Me ollaan niitä vuosittain myöskin palkittu sitä aina meidän tämmöisessä finaalitapahtumassa. Kyllä. Ja jos joku haluaa yrityskumpiksi, niin mikä on paras tapa olla yhteydessä? Onko se laittaa sulle viestiä vai jostain teiltä? No siis varmaan joo, mulle voi laittaa viestiä, se on niin kuin silleen hyvä, mutta ehkä semmoinen niin kuin konkreettisin tapa on just se, että on sinne niin kuin omaan lapsen kouluun, vaikka niin kuin jos oma lapsi on lapsen ikäinen, mikä on ehkä tyypillisin sitten syy myöskin olla mukana, niin se, että on sinne kouluun yhteydessä, että koska niin kuin monissa kouluissa ohjelma on jo käytössä, tai jos se ei ole vielä käytössä, niin itse asiassa silleenkin on käynyt, että nämä yrityskummit on ollut tavallaan se driver, jotka on se niin kuin tuonut sinne kouluun. Että ne on ollut silleen, että hei, niin kuin, että mä oon tutustunut tämmöiseen pikkuyrittäjätohjelmaan, että onko tämä teidän koulussa käytössä? Aijaa, ei ollut. No hei, mitä jos laitetaan sitä homma käyntiin? Ja tavallaan lähtenyt sitä niin kuin viemään sinne, että jos se opettaja ei ole sitä niin kuin vielä joko löytänyt tai ei ole sitten ehkä vielä niin kuin uskaltanut tai jotain ottaa sitä käyttöön, niin se yrityskummi voi olla sitten se, joka sen niin kuin vie sinne. Että se on kuitenkin niin kuin helppo ottaa käyttöön, se on maksuton, että tavallaan niin kuin ei mitään syytä, miksi se koulu ei voisi ottaa sitä käyttöön, niin silloin jos on semmoinen yrityskummi, joka haluaa siellä omalla alueellansa, että tämmöistä toimintaa on entistä enemmän, niin suoraan vaan sinne kouluun yhteyttä. Mä oon ihan varma, että kun rehtori tai joku opettaja saa viestin, että hei, mä voisin tulla niin kuin jälpimään ja otan tämmöinen ohjelma käyttöön, että hei, niin kuin käykää katsoa vähän nettisivuilta, millaista meininkiä tämä on, niin vaikea kuvitella, että mikään koulu sanoisi, että ei käy. Että Mutta jos tulee oikein semmoinen niin kuin sydämen paloa, että haluaisi niin kuin kuulla lisää tai olla mukana tavalla tai toisella, niin ehdottomasti mulle voi laittaa myöskin viestiä, niin voidaan katsoa, miten hommassa pääsee eteenpäin. Kyllä. Mutta hei, sä mainitsit myös tuosta kirjasta, minkä olette tehneet, pienestä ponnistaneet, niin onko tämä nimenomaan niin kuin sieltä näkyy pienestä ponnistaneet? Mutta tämä nimenomaan niin kuin kertoo tarinoista näistä pikkuyrittäjistä sitten, eikö näin? Joo, eli toi kirja-idea oikeastaan, niin kun, se syntyi niin kun parista tämmöistä niin kun driverista mulla. Et toinen oli se, että kun mä oon nähnyt näitä pikkuyrittäjätarinoita tässä vuosien varrella, ja se oli niin kun aivan huikeita yritysideoita ja aivan huikeita persoonia, jotka niin kun myy siellä ja niin kun on ylpeitä siitä omasta liikeideastansa ja muuta. Ja kun on nähnyt näitä, niin me ollaan niin kun pitkään puhuttu, että niitä pitäisi saada paremmin niin kun kerättyä talteen. Siis ihan niin kun nettisivuille, ja sitten tavallaan siitä tuli vähän tämä kirja, että miten sinä laittaisi niin kun kirjan kansien väliin, ja sitten myöskin ei pelkästään pikkuyrittäjät ideoita, mutta myöskin näitä vähän vanhempien nuorten, vuosiyrittäjän ohjelmassa olevien nuorten tarinoita. Ja mä sitten rupesin niitä niin kun vähän kartoittamaan, että mitkä voisi olla semmoisia, mitä voisi tähän kirjaan, tai tuli tämä kirjaidea, että rupesin kartoittamaan, että mitä siihen voisi tuoda. Mutta sitten toinen driver oli vielä se, että mun kaverit Matias Mäenpää ja Anssi Kiviranta, jotka on kirjoittanut tuon Exit-kirja, siitä on ykkös- ja kakkososa, ja mä sain kunnian olla siinä ykkösosassa silloin mukanakin, niin mä muistan, kun me oltiin Lissabonissa Web Summit-messuilla, kun ne kertoi, että hei, me ollaan vähän mietitty, että voitaisiin tämmöinen kirja kirjoittaa, ja siitä lähtien rupesin sitten niinku seuraamaan sitä niiden projektia, kun ne teki omakustanteena sen, mitä kaikkea siinä oli, että miten saadiin se kirjakauppoihin, ja missä painetaan, ja miten oikoluvut hoidetaan, ja miten saadaan kaikkia näitä juttuja, mitä siihen liittyy. Mä seurasin sitä tosi mielenkiinnolla, ja kun ne teki sen kakkososan, niin siinä oli kirjoittajana Petteri Poukka, ja mä sitten aika tarkalleen vuosi sitten, niin tapasin sitten Petteri ja sanoin, että hei, että niin kuin mulla olisi tämmöinen niin kuin ajatus, että mä haluaisin saada näitä pikkuyrittäjät ja vuosiyrittäjien ja nuorten tarinoita kirjaksi. Ja Petteri innostui siitä kovasti ja lähdettiin sitten niin kuin viemään sitä projektia yhdessä eteenpäin. Ja oikeastaan sitten ehkä se niin kuin matkan varrella niin se kehittyi just siitä, että jos se ydinajatus oli vähän niin kuin se pikkuyrittäjät ja ne lasten tarinat, niin sitten siinä matkan varrella se kehittyi siihen, että siihen tuli näitä vähän vanhempien nuorten tarinoita ja sitten myöskin näitä niin kuin ihan tämmöisiä tunnettuja pitkän linjan yrittäjiä, että on niin kuin vaikka Heikki Salmela Hesburger vuodesta 1966
perustanut tota ensimmäisen yrityksen, tai Dudesonit, jotka pikkurittajat ikäisinä rasavilleenä kuvasi tota noin, niin näitä omia temppuiluvideoitansa, ja sitten tota siitä tulikin niin kuin iso menestys niin Suomessa, mutta myöskin maailmalla, että tämmöisiä tarinoita haluttiin tuoda hyvin erilaisia eri puolilta Suomea, tyttöjä, poikia, miehiä, naisia, erilaisia liikeideoita eri ikäisten, niin siitä syntyi sitten tämmöinen kattaus. Ja tämä on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että ihmiset ympärillä aika paljon vaikuttaa siihen, että mihin suuntaan menee. Ja jos Exit-kirja kiinnostaa, niin suosittelen kattoon myös tästä podcastissa jakson noin ehkä 30 jaksoa taaksepäin, koska Matias ja Anssi oli kanssa messissä ja juteltiin Exit-kirjasta ja sijoittamisesta ja kaikista opeista niihin liittyen. Mutta erittäin hyvät kirjat, molemmat olen itsekin lukenut ykkösen ja kakkosen, niin voi suositella kyllä. Kyllä, joo, se on kyllä. Kyllä hyvä, ja tota, tosiaan niin tähän oli sitten niin kuin ajatuksena se, että tämmöinen niin kuin monipuolinen kattaus ja niin kuin just inspiroimaan niitä nuoria lähtemään niin kuin yrittäjäksi, huomaamaan, ja tavallaan niin kuin semmoinen ehkä niin kuin matala kynnys siihen, että jos miettii näitä tarinoita, mitä täälläkin on, niin vaikka joku Viljami Bordigolf. Viljami oli 14-vuotias, kun se osti tori.fi:stä 600 käytettyä golfpalloa 100 €. Sitten se pesi ja puunasi ja laitteli ne ja myi ne eteenpäin. Siitä saadulla rahoilla se osti lisää golfpalloja, taas pesi ja laitteli, myi eteenpäin. Ja mitä sen jälkeen on tapahtunut, niin tässä kirjassa hän on 18-vuotias, nyt 19-vuotias, tavoitteena myydä tänä vuonna 1 000 000 käytettyä golfpalloa. Ihan niin kuin siis käsittämätön. Silloin me käytiin kuvaamassa sinne tota, kirjaa varten kuvia, niin se Raisiossa asuu, ja sillä oli silloin varasto vielä siellä Raisiossa, niin tota, siellä oli 200 000 golfpalloa sen tota kotona, ja kun mentiin uuteen huoneeseen, niin siellä oli jahas taas 30 000 uutta golfpalloa täällä näin, että se oli niin kuin aika huikea, mutta tavallaan jos miettii sitä, että miten pienestä, niin kuin 100 € sijoitus, osti golfpalloja, myi eteenpäin, pikkuhiljaa kasvattanut sitä hommaa, tavallaan kuka vain voi tehdä noin, siis tavallaan se niin kuin kynnys on niin kuin hyvin matala, se ei ole niin kuin välttämättä mikään niin kuin mobiilipelin rakentaminen globaaleille markkinoille, vaan se voi olla, missä vaaditaan jotain ehkä sitten muuta, mutta niin kuin tämmöisiä hyvin niin kuin matalan kynnyksen, tai joku pinkku tubettaja, joka laittoi 11-vuotiaana ensimmäisen kerran niin kuin ihan random videon YouTubeen, ja sen jälkeen nyt videot on katsottu 100 000 000 kertaa. Niin tavallaan haluaa just tuoda sinne nuorille sen inspiraation näistä, mutta myöskin vanhemmille, eli tämä niin kuin löytyy mielenkiintoisia tarinoita vanhemmille, ja ehkä vähän niin kuin työkaluja siihen, miten vanhemmat vois just tota, tukea sitä nuorta siinä niin kuin työelämän ja yrittäjyyden kynnyksellä ja tota, kokeilla näitä juttuja, niin tässä on niin kuin, sen takia tämä onkin koko perheen yrittäjyyskirja, että tuolla löytyy erilaisia tarinoita koko perheelle. Kyllä. No on kyllä niin kuin tosi makeita tarinoita, ja vaikka tuo golfpallo esimerkki, että kuinka pienestä voi lähteä liikenteeseen ja sitten pikkuhiljaa skaalata isommaksi, niin ai vitsi, makeita. Kyllä. Mutta hei, sitten loppuun mulla on aina sama tapa, eli mulla on mun edelliseltä vieraalta kysymys sulle, ja sit sä pääset kysyyn kysymyksen mun seuraavalle vieraalle, ja tuota, viime jaksossa mulla oli Antti Kiukas, Siili Solutionsin markkinointijohtaja, ja kun mä kerroin Antille, että puhumme yrittäjyyskasvatuksesta, niin Antti innostui todella paljon aiheessa ja näki niin kuin tärkeänä, ja kysymys, mikä Antilta tuli, on se, että mitä ominaisuutta ihmisessä on kaikista tärkeintä kasvattaa, jos haluaa kasvattaa yrittäjää, ja miksi juuri tämä ominaisuus? Joo, ja kun sä laitoit tämän mulle etukäteen, mä mietin, ja aluksi mä mietin tuota kasvattaa sanaa, että tarvitaanko täällä nyt pizzanpaistajia ja pizzan syömistä, että yrittäjä kasvaa isommaksi, mutta ehkä se kuitenkin on tämmöistä niin kuin ominaisuuksien kehittämistä, mitä siinä haetaan, niin no ehkä silleen, kun miettii, niin tämmöinen niin kuin tylsä vastaus voi olla taas vähän tämmöinen kliseinen, että niin kuin sinnikkyyttä pitää niin kuin löytyä ja sitä varmasti niin kuin voi niin kuin kehittää ja ehkä tämmöisen niin kuin epävarmuuden sietämistä. Et se on kuitenkin sellainen, että itse mä koen, että mä en ole niin kuin ehkä hirveän paha stressaaja, mutta että semmoista niin kuin stressin sietämistä, niin sitähän kyllä niin kuin vaaditaan, että ei. Että sitten kun se homma lähtee eteenpäin ja sulla tulee niitä pieniä mokia joka päivä, mistä tuossa puhuttiin, ja välillä on parempia päiviä, välillä vähän huonompia, niin kyllä se vaatii sitä sinnikkyyttä ja sitä niin kuin semmoista epävarmuuden sietämistä. Kyllähän se yrittäjyys on niin kuin sitä, että se on niin kuin kyllä tosi tärkeä homma.
Ja sitten ehkä se, mitä tuossa varmaan siitäkin vähän sivuttiin tuossa aikaisemmin, mutta se, niin kuin se aloittamisen kyky jotenkin, että niin kuin, se on niin tyypillistä, että on hyviä ideoita, mutta eihän niin kuin hyvällä idealla ole mitään arvoa, vaan se täytyy niin kuin jonkun toteuttaa ja eksekuuttaa. Niin tavallaan se on minusta sellainen tärkeä hyvän yrittäjän ominaisuus on se, että uskaltaa lähteä liikkeelle, ei pelkää niitä mokia tai pettymyksiä, uskaltaa kysyä, neuvoa ja vie sitä hommaa eteenpäin. Ei jätä sitä siihen ideatasolle. Niitä ideoiden heittelijöitä, niin niitä on nähty niin monta kertaa, että niin kuin siitä ei ole mitään hyötyä, vaan se, että niin kuin sit kuka se toteuttaa sen parhaiten tai hyvin, niin se on se, mikä ratkaisee. Että mun mielestä toinkin on semmoinen, mitä niin kuin, sitä voi mun mielestä harjoitella sillä, että niin kuin kokeilee. Ja voihan se olla niin kuin pienimuotoisempaa ja katsoa vähän, millaista niin kuin kysyntää, tractionia sieltä tulee, niin sitä kautta sitä lähtee viemään eteenpäin. Kyllä mä niin kuin ehkä ton tyyppisiä juttuja sanoisin. Ja ehkä siihen noihin liittyen vielä, niin semmoinen, mikä taas ehkä ei ole ollut aina se oma vahvuus, niin on semmoinen niin kuin tietynlainen verkostoitumiskyky ja semmoinen, niin kuin, että niin kuin oikeasti keskustelee ja juttelee niin kuin aktiivisesti erilaisten ihmisten kanssa. Et siinä mielessä ehkä välillä itse tuntee olevansa vähän semmoinen introvertti tietyissä tilanteissa, että en mene välttämättä jossain slasseissa tai muissa niin kuin ihan niin, kuin niin aktiivisesti juttelemaan tuntemattomille kuin ehkä voisi. Mutta sitten taas, kun mä näen vaikka Hostovien Markusta, joka on taas aivan elementissä, kun se pääsee tapahtumaan, juttelemaan vieraiden ihmisten kanssa ja niin kuin luomaan niitä suhteita. Ja kyllä mä luulen, että voi treenata, että se vaan vaatii sitä, että menee vähän sille omalle epämukavuusalueelle ja itse asiassa täytyypä rupea harjoittelemaan sitä, että se on, sitä se kyllä niin kuin vaatii. Että kyllä tuommoiset niin kuin suhteet on kyllä niin kuin sitten yrittämisessä myöskin tosi tärkeässä roolissa. Kyllä. Jos sä saat vaan valita yhden noista, niin mikä se on? Mikä on numero yksi? No kyllä se varmaan, sit mun mielestä vähän niin kuin se, ehkä se sinnikkyys liittyy sitten kuitenkin noihin kaikkiin juttuihin, että noissa kaikissa se tarvitaan ja en mä tiedä, onko se niin kuin vähän jotenkin tylsä kliseinen vastaus, mutta kyllä se siihen niin kuin kaikki noin, mitä äsken tuossa luettelin, niin kyllä ne kuitenkin sitä sinnikkyyttä, sisukkuutta edellyttää ja vaatii. Kyllä, kyllä. No mut hei, sitten seuraavassa jaksossa mulla on vieraana Susanna Rantanen. Ja Susannan kanssa me jutellaan employer brandingista, niin mitäs mun pitäisi Susannalta kysyä? Joo, no Susannahan onkin tietysti tuttu. Me tavattiin Susannan kanssa jo ensimmäisen kerran kotisivukoneen alkuvaiheessa, että siitä on varmaan 15-16 vuotta aikaa, kun ollaan Susannan kanssa ekan kerran tavattu, ja on itse asiassa ollut Susannan yhden yrityksen hallituksessakin joskus aikaisemmin, että vaikka ehkä toi aihealue, mistä te keskustelette, niin ei ole itselle se ihan niin kuin tutuin juttu, niin on kyllä mielenkiintoinen, ja Susanna on siinä kyllä varmasti niin kuin maan johtavia asiantuntijoita kylläkin, mutta mun kysymys Susannalle voisi olla vaikka se, että vaikka ehkä tilanne on tässä viime vuosina vähän parantunutkin, niin miten saataisiin nykyistäkin enemmän tyttöjä ja naisia startup-yrittäjiksi, ja nimenomaan semmoisten niin kuin vielä ehkä kansainvälistyvien ja riskiäkin hakevien yritysten niin kuin foundereiksi. Et tietysti niin kuin, helppo vastaus tai yksi vastaus tässä on tietysti se, että niin kuin pikkuritteistähän syntyy niin kuin mahtavia uusi sukupolvi sieltä, jotka ja siellä on tosi paljon innostuneita tyttöjä, jotka on niin kuin kiinnostuneita yrittäjyydestä, mutta Susannalla olisi siihen varmaan jotain ajatuksia, kun on itse juuri tämmöinen henkilö, niin miten saataisiin lisää Susanna Rantasia ja muita naisia ja tyttöjä mukaan kasvattamaan ja ottamaan riskiä startup-yrittäjiksi? Tämä on mielenkiintoinen kysymys, ja mä kysyn tämän Susannalta ensi jaksossa. Tässä kohtaa, hei, iso kiitos, kun olit vieraana. Iso kiitos kuulijoille, kun kuuntelitte jakson, ja ei muuta kuin Suomi kasvuun yrittäjyydellä ja kannustaa jengi yrittäjyyteen, niin sieltä se kasvu loppujen lopuksi tulee, ja ei muuta kuin mukavaa viikonjatkoa kaikille. Moi moi! Kiitti, moi!